Docobit vaikutti ja myöhemmin osoittautui, että se on tosi helppokäyttöinen, helposti ymmärrettävä ja looginen järjestelmä käyttää. Mä oon Maria Hattunen ja mä oon hallintokoordinaattori Hehku Energialla. Hehku Energia on sähkön myyntiyhtiö. Me ollaan toimittu sähköalalla vuodesta 2010 ja myydään sähköä kuluttajille ja yrityksille. Me myydään sähkön lisäksi myös aurinkopaneeliratkaisuja. Tällä hetkellä meillä on noin 50 000 asiakasta ja henkilöstöä semmoinen 17. Lähtötilanne ennen Signicatin Docobitia oli, että meillä oli useampi eri tämmöinen sähköisen allekirjoituksen palvelu käytössä. Ei ollut tietoa välttämättä, että missä se dokumentti on tai kenellä oli pääsyä siihen, niin oli selkeä tarve meillä keskittää nämä palvelut. Signicat toimittaa meille tämän sähköisen allekirjoituspalvelun lisäksi uuden sähkösopimuksen yhteydessä tehtävän vahvan tunnistautumisen. Docobit sähköistä allekirjoituspalvelua hyödynnetään tosi laaja-alaisesti meillä kaikissa hallinnon puolella liittyvissä sopimuksissa. Esimerkkitilanne, jossa tämä sähköinen allekirjoitus on erityisen näppärä, niin on esimerkiksi työsopimuksen allekirjoitus. Saadaan huolehdittua tämmöiset muodollisuudet tosi nopeasti ja näppärästi. Käyttöönotto oli tosi helppo, pystyttiin tosi nopeasti vakiinnuttamaan ja se osaksi meidän rutiineja. Käyttöönoton myötä niin ollaan saatu meidän dokumentit järjestykseen, eli meillä on ne keskitetty yhdelle alustalle. Me tietää, missä ne on ja kenellä on pääsy niihin ja pystytään varmistamaan niiden käytettävyys. Lisäksi me nähdään, että Signicat ja Docobit on vahvoja brändejä, eli ne vahvistaa myöskin omalta osaltaan sitä meidän brändiä ja näyttää ulospäin meidän sidosryhmille, että meillä on asiat kunnossa ja asianmukaisesti hoidetut sitten tämmöiset prosessit.